Tervetuloa Pienkoneet metsänhoidossa -tapahtuman. Minun nimeni on Mikko Salminen ja toimin tämän järjestävän joukkueen vetäjänä Jyväskylän Kupeella. Yhden päivän tapahtuma, jossa esitellään metsänhoitoon sopivia laitteita, niin pientä monitoimikonetta, harvesteria, raivauspäineen kuin sitten taas näitä mönkijöitä ja mönkijöiden lisälaitteita. Tänne on pyritty kokoamaan keskeiset valmistajat, keskeiset myyjät, niin että täällä voi kerralla saada katsauksen siitä, minkälaisia laitteita ja niitä lisälaitteita, varusteita on saatavilla. Metsänhoidossa mönkiä on hyvä lisälaite, varsin käyttökelpoinen, kun siitä tehdään sellainen. Kukaan ei tule pianistiksi pianoa ostamalla, ei myöskään metsänhoitajaksi mönkiä ostamalla. Mutta esimerkiksi mönkiä varustelemalla hyvin voi toimia normaalin metsänhoitotyön tukikohtana, varusteiden kuljettajana, ja kun siihen lisätään sopivia lisälaitteita, niin mönkiestä tulee tienhoitoon soveltuva laite, on puskulevyä, on lanaa, tiehöylää, eli yhtäkkiä mönkiä taipuukin metsäteiden kunnostukseen. Pannaan perävaunun perään, sillä voidaan kuljettaa metsäteille murskeita. Jos pannaan sitten taas pankot siihen perävaunuun, voi kuljettaa rankoja, nosturi siihen, niin sitten rupeaa kulkemaan vaikka pieniä tukkeja. Ja tarvittaessa vaikka vähän isompiakin. Eli mönkiä on varsin monipuolinen lisälaitteidensa johdosta ja jokainen voi valita siinä omassa käyttötarpeessaan sen toimivimman kokonaisuuden. Metsänhoidollisesti on hyvä ottaa huomioon, että myös mönkiä tarvii metsään kulkuuria, kulkupaikkoja. Ja siinä mielessä ajattelen, että on hyvä huomioida, että on olemassa metsäteitä, mutta sen lisäksi mönkiäteitä ja sitten vielä maastoonpaluttuja mönkiäuria. Mönkiäteillä tai tämmöisellä mönkiäurilla tarkoitan semmoisia kulkuuria, jotka on jollain lailla koneellisesti yleensä tasattu, mahdollisesti tehty pieni oja tai navero-oja siihen viereen niin, että se tie pysyy kesäkauden kuivana. Tällä lailla varmistetaan mönkiän tehokas käyttö siellä metsässä ja metsänhoidon yhteydessä. Ja kokonaisuutena lähtökohtaisesti voi ajatella näin, että kun se liikkuminen metsässä sujuu, välineiden kuljettaminen metsään sujuu ja ylipäätään sitä metsää voi tehokkaasti ja miellyttävällä tavalla hoitaa ja kunnostaa, niin pikkuhiljaa se metsätyökin alkaa kiinnostamaan ja rupeaa pysymään ne metsät kunnossa. Selkeästi näen siis mönkiällä metsänomistajien omatoimista metsänhoitoa motivoivan merkityksen. Ja ajattelen niin, että sitä ei pitäisi väheksyä. On hyvä huomioida se, että hyvät laitteet motivoi ainakin meitä miespuolisia tekemään näitä töitä. Tervehdys! Tässä on ATV-lannoituskärry. Jokainen metsään investoitu euro tuottaa hakkuukierron aikana 2 euroa takaisin. Tältä pohjalta voidaan ajatella, että jokainen metsähehtaari kannattaa oikeassa vaiheessa lannoittaa. Suometsille se lannoitus voi olla jopa ennen uudistamista, uudistuksen yhteydessä tuhkaa uudistusalueelle ja kasvatusmetsissä tuoreilla kankaalla lannoittaminen muutama vuosi hakkuun jälkeen, väljennys- ja harvennushakkuun jälkeen on se kannattavin vaihtoehto. Kätevimmin metsänomistajalla omatoiminen lannoitus onnistuu tällaisella ATV-mönkiäkäyttöisellä lannoitusvaunulla, jonka vaunun sisälle voidaan laittaa 700 kiloa lannoitetta. Tämän jälkeen luukku suljetaan, koneen ilmatiivis kansi kiinni ja tiivistetään. Sitten ajetaan lannoitusalueelle, käynnistetään puhaltimet ja levitetään uralta 2,5–10 metrin suihkulla lannoite metsään. Levitysmäärä voi olla 300–600–700 kiloa hehtaarilta. Noin puolessa tunnissa levittää hehtaarin lannoitteet tuollaiselle normaalimaastoiselle tuoreelle kankaalle. Joo, minä olen Jussi-Pekka Usenius ja Usewood Oy on meidän firma. Laukaassa toimitaan, valmistetaan pieniä metsäkoneita ja taimikonhoitokoneita. Tyypillinen asiakas on urakoitsija. Metsäalalla toiminut tai metsäalan ulkopuolelta tuleva urakoitsija, joka aloittaa tämmöisellä koneella
taimikohoidon ja nuoren metsän kunnostuksen. Ja 20% koneista on mennyt myöskin isännille omaan käyttöön tai yhdessä käyttöön naapurin kanssa. Tämä on tarkoitettu niin kuin moottorisahan, raivaussahan ja metsäkoneen väliin. Eli tehdään raivauspäällä sitä työtä, mikä tehdään raivaussahalla manuaalisesti. Ja taas hakkuukoura on tarkoitettu pienen puun korjuuseen, eli puun, joka on alle 20 senttiä tyvestä. Eli vielä alle tyypillisesti isolla koneella tehtävän hakkuun. Tämmöinen 8-pyöräinen urakointikone tässä menee käytännössä sieltä, mistä mieskin menee. Että, erittäin maastokelpoinen, pieni määrä lunta helpottaa liikkumista. Niin, pari vuotta sitten mä sain sarjakuvan, jossa oli siis raivaussahaan laitettu tämmöiset pleikkariohjaimet, että saataisiin nuoriso raivaamaan raivaussahaa. Ja näinhän se on. Raivaussa työskentely ei ole hirveän suosittua. Mutta nyt meillä on tehojätkä, pieni kone, jossa on ne pleikkariohjaimet ja raivaussahan työskentely.